tässä on Danden ja... Kuka hän on siellä minun kanssani pelaamassa? Venla. Joo, hän on Venla. Me pelataan, mikä tää on, Hunters and Props. Oikea sana, propsi. Sun kannattaa olla hyvässä piilossa, koska... Okei, okay, tota, sun pitää sanoa aina, jos sä näet mut jossain lähellä. Okei. Okay. Et näe vielä. En. Okei. Okay. Missäköhän sä oot oikeesti? Näetkö nytte? Ei. Okei. Okay. Millainen huone se on? No. Täällä ei oo paljon mitään. Näetkö pöytä ja sitten täällä on joku sänky ja lipasto ja joku noja tuoli. Noja tuoli. Pöytä, sänky... Onks täällä? Nyt. Näkyykö? Näetkö sinä minua? Eh. Okei. Vaikeeta vastata. Näetkö sinä nyt? Hei! Mikä toi tollanen on? Menetäks sä helttei? Häh? Menetäks sä helttii, kun mä ammun? Joo. Haha. Wounded. You're wounded. Okei. Okay. Mä saan olla propsi. Nyt pitää tehdä se. Oota, mun pitää tehdä. Sun pitäis ampua sit mua sitten. Oota, mikä se on? Missä se on? Missä se on? Please löydy nyt nopee. Se oli sika hyvä piilo varmaan. Joo. Mä oon sitten jossain paikassa, joka on aika eeppinen. Varmaan. Mikä vitsi hohoho? Mä pystyn tehdä se itse, kun mä painan guuta, niin tänne tulee ne vaihtoehtoja. Aha. Sä löydät mut helpommin tästä. Kuoliks sä? Joo. Sä kuolit, sä ammuit vääriä. Joo, vähän liikaakin. Ai vähän liikaa. Se pitäis ampua niitä vääriä noin 50 kertaa. 50 ammusta. Joo, mä ammust vähän liikaa vissiin. Joo, ihan vähän. Mun ei oo capslocki. Onks toi numlocki? Mulla on numlocki päällä. Uho. Hienoa. Hienoa. Pitäis tässä koko ajan katsella sitä aikaa, että milloin pitää lopettaa kuvaaminen. No niin, nyt pääsee etsimään Venla. Täällä on toi pullo. Okei, se on toi. Mulla on 95 HP enää. Mm. Sanot aina, jos sä näet mut. Mä näen sitä koko ajan. Nytte? Joo. Onks mä lähellä? No, en mä tiedä. Et kauhea. Mitä? Oho, hiiri nykäs vähän. Onks mä nyt lähempänä? Joo. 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 Onks mä nyt lähempänä? Et. Okei. Nyt jump over here. Muista, että sä voit vaihtaa tätä peliä aikana. Kannattaa olla joku pieni, niin se on nopea. Se on tosi fiksu. Missä sinä olet? Haista sinä kakka. Kakkoit sinä haista. Pui! Aika jännä peli. Jep. Ja hauska sellainen. Joo. Mikäs mä vois olla? Mä kerron sitten, mikä mä oon. Joo. Niin vähän helpotusta sullekin. Joo. Mä en oo kauhean hyvä tässä. Mä oon kokispullo. Okei. Okay. Ei kun lokakola. Okei. Okay. Kaksi ekkaa. Yksi ekkaa. Mä vedän täällä ihan randomisti kaikkialle vaan. Mut saattaa löytää sitä aika random paikasta. Mulla on vaan 30 HP. Ushii. Tuts. Pyöriksä... Oh shit.
Et oo osunut vielä. 23 HP. 23 HP. Hyvä! Hyi! I have permission to leave! No vitsi, aina mä painan tuota shiftia vaan pelkästään. Mä tiput. Kuoliks sä? Joo. Et kuollu. Kyllä sä vielä tuolla liikut. Ja mulla on 30 HP. Mä vaan joudun johonkin ihme paikkaan. No hyvä, koska sä lähit väärään suuntaan tästä. Nyt sä et löydä mua. Ui juman kautta. Oh jee! 2 HP! 2 HP! 2 HP! Yksikin osumasekko ei ole kohtalokas. Se oli siinä. Ekan kerran mä voitan. No niin. Mä hyvin tää laskiksen päällä. Ok. No niin, 26, 25, 24, 23, 22, 21. Okei, vedetään. Tää on yksi. Ja sit niinku mä vedän vielä yhden ja sit sä vedät vielä tän jälkeen yhden. Hunterina. Eiku, propsina. Eli sä oot nyt propsi, sit mä oon propsi ja sit sä oot vielä propsi ja sit loppuu. Okei. Okay. Okei. Okay. Eli jos joku haluaa tulla pelaa tätä, niin tää peli löytyy Kongregateista, joka itse asiassa mun ei tarvitse laittaa linkkiä, koska se on, mikä sä on muuta oot? Se on tuossa, kun mä en pelaa fullscreenilla, niin se näkyy tossa. Mut joo, kahvikuppi. Kahvikuppi. No. Joo. Pieni, mitä pystyy löytää. Ja kokisohpa on paljon helpompi. Tää on parempi. Se on nopeampi. Kokispullo on nopein. In real life. Hei, hei, hei. Sä menit mun ohi äsken. Menin ohi? Miten? Joo. Joo. Näetkö sä mua? Joo. Missä sä oot? Piilossa. Missä? Et sä täällä hississä oo? Olinpas. Mä näin sut koko aika. Mä vasta talkkasin sua äsken tossa yhdessä vaiheessa. Do not go anywhere! Menetikö sä HP yhtään? Eh. God damn it! Hei, mä hyppäsin sun päälle äsken. Menetikö sä nyt yhtään HP? Eh. Et oo yhtään. Eh. God damn it. Etpä! Etpä! En mä siinä menettänyt. Sun on pakko menettää siinä, koska sulla näkyy 30 siinä suunnilleen aina. Mut niin. Mä oon taas kokis. Kiva. Pystyisköhän olla? Mä kokeilin näitä nappuloita vielä, mä en tiedä itsekään kaikkea. Okei. Okay. Okei, mä oon tässä kokis, joka häröilee täällä ympäriinsä. Okei. Okay. Okei, okay, hyvä. You can't catch me, you can't catch me. Ei mun tarvitse sua saada kiinni. No mut you can't hit me, you are loser. Jumma, toi oli lähellä, toi yks oli oikeesti lähellä. Try catch me. Mä oon lokakola. Joo, mä en saa pelaa tätä huonolla. Mitä? Mä en menettänyt yhtä hopea sit yhtäkkiä. Boom! Järehti. Sun netti lagas äsken. Tästä... Joo, taas. Ei muuten lagannu, se oli mun kone, joka lagas. Arva kui. No. 4 FPS. Hienoa. What? Okei. Okay. Ja tää on viimeinen. Joo. Eli jos sä tän voitat... Joka näin epätodennäköistä. Oot pro. Jos voitat. Mut se on edelleen epätodennäköistä. Noniin. Sano jos näet mut. Remember that. Joo. Onks hauska päästä videolle? Ihan. Ihan jees! Ihan. Ja jees! Ihan. Jees! Hetta on näin outo piilo.
Aha. Mä kuulen sut. Sä et näe. Sä et havaitse minua. Havaitsetko sinun näkökentässä minua vieläkään? Joo. Nyt näet? Joo. Onks lähellä? Onks mä nyt lähellä? Et. Onks mä nyt lähempänä? Vähän. Onks mä nyt lähellä? Et, koska mä en kakua. Mä huomasin jotain täällä. Aika huono säkin oot näkee. Ruma lamppu, niin... niin. Jos... lag mulla. Mä en tiedä nyt, mitä... Leittävä vessanpenttö! En oo sentään. Lavuaari. Lavuaariko sinä olet? No. Joo. No sun on hyvä lähteä nyt pakoon, kun mä en yhtään tiedä, missä sä oot, kun mun lagas. Mä menis tohi just. Oho! Moi lavuaari! I wanna hit you! Joo, nyt loppu. Koittaa hyppytaktiikka. Ih. Ja sitten kuitenkin hyppi paikalle. Nyt mä hävitin sut. Niet. Mä saatoin muuten huomata jotain. Sä etes huomaa, että hyppäs sun vierestä taas äsken. No en kai, kun sä oot tollanen milli. Enkä oo, mä oon lokakola. Sä et oo lokakola. Taas lag! Hei, sä voit voittaa! Mä oon lagakola. Sun lokakolas... sun lakakolas takia mun lagaa näin paljon. Joo. Menee 12 FPS. Ui juman kautta, mä haluun voittaa sut. Nyt oikeesti laga... Täällä on vaan lentänyt vitsi pöytiä. Varmaan kun mä oon yrittänyt ampua. Sä ammut mua. Niin, koska sä ammut mua. Noni! Jes, 27 sekkaa. 27 sekkaa. Niin lähellä. Jes. Okei, mä vedän vielä tän, koska mä voitin. Niin voitit. Mä voin sanoa suoraan, että mä oon täällä keittiössä sitten. Okei. Okay. Mut pitäis löytää aika helposti. Joo. 10 sekkaa. Go away! I wanna be the only one over here. 2, 1, mä tuun. Okei. Mä oon sit täällä keittiössä muista. Koska mä haluan tässä vähän lyhyemmin, niin mä kerroin suoraan. Se on siis tää keskirakennus. Joo. Oh shii. Okei. Hei. Siis tässä oli Danden ja... Venla. Joo. Pelattiin Hunter et Props. Oli hauska peli. Ja nähdään ensi jaksossa. Moi moi. Moi.